hope sunrise palmis yeah. <tricutus> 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 yksi, kaksi, aja. Lähtö hyväksytään. Lähtö on laukkaa viisi Amon Ra ja jää muista parikymmentä metriä. liikkeelle neljä missä J Bird, Sille vastaa yksi Paddock Star. Mennään ensimmäisen karteeseen ja neljä missä J Bird hakee johtopaikan, Paddock Star seuraa kolme Anna Maria on kolmantena. Uusi laukka numero 5 Amman se on jäänyt pääporukasta noin 50 metriä. Avauspuolikas mennään aikaan 31,5 ja puolitoista kerrosta matkaa maaliin. Kärkipaikalla jatkaa 4. Mission J. Bird. Sen rinnalle on edennyt kolmean Maaria ja yksi Paddock Star seuraa johtavaa ja kärki kolmekkoa tavoittaa 5. Amon Raa. 1000 metriä aikaan 28,0 ja neljä Miss Jaybird jatkaa kärjessä kolme on sen rinnalla, sitten yksi Padok Star ja kärki mukaan on mukana, nyt toiseen ulos viisi Amon Ra. Kolmas 500 numerolle neljä Miss J. Bird 25 Tilanne on porukassa muuttumaton. Laukka kolme Ann-Maria. laukka numero 1 Paddock Star viimeisen karteeseen. Ja loppu neljä, missä J. Bird hallitsee, on tämän nuoret lähdön ykkönen, kakkosena viisi Amon Ra, kolmanneksi kolme Ann Maria, neljänneksi yksi Paddock Star. Ja puolikas tultiin 20,0.